Tai sit se on niinku peli kerrallaan silloin tällä yks päivässä. Sitä vaikeempaa, että sen sais vittu olla. Ui, mä asuin noskopi. No, kaks noskopi! Mä en edes liittyy. Tun rotta, ei osu noski. Noni, noni osua se! Pikakuti, verenä. Joku hätäinen mini. Oi! Sulla olis maukki, vittu. Flat. Pepe, no hurt me. Idiot. Sä voit mennä vittu apseihin periaatteessa. Mitäs tää saa? Oi. Tulee lisää. Siinä. Näit. Ai! Kolo siellä! Näkyy. Ai! Livenä vaan vittu! Huuretard! Huuretard, mitä tää? Ai, huuretard vittu, plant retard, plant. Toi oli noscopium. Jees, jees. Oisko siin uus opener? Oi vittu, mä eikösin just sanoa, että se on opener. Tiedätkö miten noit hitataan?